Tänään käydään läpi Wisdom hammasväliharjoja tai erilaisia hammasvälien puhdistusvälineitä. Ja mitä itse on tullut ehkä eniten käytettyä, kun on hoidettu hampaat, on tämmönen kumipintainen hammasvälitikku, hammasväliharja, joka on joustava ja mahtuu ahtaaseenkin hammasväliin. Ei ole kertakäyttöinen, eli voidaan käyttää useampaan kertaa ennen kuin sitten kumipintainen kärki menee mutkalle, niin sitten se on pakko vaihtaa. Koska ihmisillä on erikokoisia hammasvälejä, niin Wisdomillakin on 4 eri hammasväliharjaa erilaisilla harjaspäällä. 0,4-5 millimetristä 0,9 millimetriä, joka sitten kertoo, että minkälaisiin hammasväleihin ne mahtuu. Eli on ahtaaseen hammasväliin ja vähän isompaan hammasväliin, jos vaikka koko hammas puuttuu sieltä hammaskalustosta. Tai hammas on lohjennut ja hampaiden välissä onkin vähän isompi reikä, aukko, mikä pitää puhdistaa plakista ja hammas saada kuntoon ruoantähteistä sun muusta. Mikä näissä on hyvää? Näissä on erittäin joustava varsi, eli ne saa ahtaaseenkin koloon taipumaan. Ja kun varsi joustaa, niin se tarkoittaa sitä, että se hammaslankaimen kärki ei lähde mutkalle, jolloin se on ehkä pitkäikäisempi. Koska näissäkin on, että kun lankaimen kärki menee mutkalle, niin se on pakko vaihtaa. Vaikka siihen asti se aina kuumalla vedellä puhtaisee, niin sitä pystyy käyttämään useampaankin kertaa.